Johoi. Ja Ohoi. hyvää vappua. Hmm. Tämmönen pääkallosaari oli tullut uutuutena tänne ja pelataan tätä ja sitten kyllä tiedätte mitä vielä pelataan. Että mä ajateltiin, että meillä on tämmönen vappuspesiaali tänään. Mm-hmm. Raha on 30. Millaisella panoksella vedetään tätä? Mä en tiedä. 10 panoksella sain koepelellä 240 euroa. Joo, 50 senttiä on ihan hyvä tässä. Tässä on ihan hyvä. Voittolinjat on vaan tuolta pystystä tai sivusta. Vihreän tai nuolen suuntaan. Niin, tai ylhäältä vinoon. Ei toisinpäin. Eli pullo ja tämän sekstantin välillä ei tulisi voittoa. Ei, siellä oli vihreä nuorto. Ja jos tulee tällä tavalla kulmiin nämä sekstantit, niin sitten jokaiseen kulmaan niin pääsee bonukseen, jossa sitten on kartta. Jos ei nyt tässä pelin aikana sitä saada, niin tämä voi laittaa se vaikka loppulätinöihin. Ja nyt kun olisi tullut vielä yksi pommi lisää, niin me oltaisiin saatu euron voitto tuolla. Että nyt sitten niin kuin 9 pommilla saa 50 euroa tuolta. Tämmöinen tämä pelilogiikka tässä on. No nyt se ylettyy sitten tuonne euroon. Ja kai me nyt tuplataan, niin nähdään sekin, että se on tämä tuttu. Tylsä täti tuplaus. Kopypaste. Tietokoneella ja mobiilissa löytyy, mutta ei näyttänyt olevan vielä automaatissa. En tiedä, tuleeko automaatteihin. Tämä on niin kuin, että olisit edes pistänyt arkun siihen keskelle. Mm. Täytyy sanoa, että tällainen tietokoneella tämä vihreä liekki toimii kyllä paremmin, että mobiilissa se oli tuolla pelitaulun päällä ja se meni sellainen kuin sivusuunnassa. Ja sitä ei oikein kuin hahmottanut, että mikä se logiikka siinä oli. Tai hahmotti, mutta se ei ollut niin selkeä kuin näin päin. Ja mä tosiaan ensin, että no onpas kiva, kun tämä niin kuin menee randomisti pysähtyy nämä symbolit, mutta ei ne pysähdy randomisti. Kyllä ne menee samassa järjessä, ne ei vaan mene niin kuin joo. Alas ylärivi keskelle ja sitten tuolta noin reunasta. Ja sitten mä alkoin jo ärsyttää, kun se menee tuossa samassa järjestyksessä koe. Ehkä siinä on kai sekin, että se koittaa tiisata sitä, että tuleeko kulmaan. Että se on aina tuo yläkulma, mitä se tiisaa ensimmäisenä sitten sillä vihreällä hehkulla, jos se sekstantti tulee. Bonus ei ollut mitenkään ihmeellinen, että siinä mennään karttaa eteenpäin ja koitetaan päästä sinne pääkalloluolaan. Tai sitten siinä matkalla löytyy pienempi areni, sitten joka on muutaman euron vaan, niin yleensä niin se sitten se taskussa palataan kotiinpäin. Mm-hmm. Eli se oli vähän epäselvä mun mielestä se. Vähän joo, että se ei ollut jotenkin, se ei ollut semmoinen innostava. Apinat ainakin oli hyvä symboli. Joo. Mä en tiedä, onko se paras symboli se apina. Katsotaas. Se on tuolla merirosvotus. Ei, se on toi merirosvotuspääkallo, joo, mitä ei tuu melkein koskaan. Joo, ja tästä kutistetusta päästä mulla tulee lähinnä kana mieleen, se näyttää ihan kanalta. Tää tässä keskellä. Niin, siis se on sieltä broilerilta. Niin, en mä tiedä, se on jotenkin hassun näköinen. Tämä oli volatiliteetiltä 3/5, että semmoinen aika semiletkeä. Mm-hmm. 3,50. Ja sitten tuossa noissa pommeissa nyt on sitten, että tai ruutitynnyrit, että miten mä nyt sanoisin. Se on vähän kuin niitä tulee 4, niin ne vie oikeastaan kaikki voittomahdollisuudet, mutta vielä ei anna niin, mitään saa voittoa. Niistä, jos ne on samassa linjassa. Joo, saa niistä, jos ne on samassa linjassa, niin silloin ne joo kyllä antaa. Omat takas mun mielestä. Joo, se oli joku pieni voitto vain. Yhdestä jäi vajaaksi. Mm-hmm. Bonus. Se on vähän tylsä, että se ei niinku hehkota sitä muuta kuin yksinpäin sitten. Niin kuin sanoit, niin ne tulee aina samassa järjestyksessä. Ja taas olisi ollut yhdestä kiinni. Mielestäni toi olisi niinku tiisauksen paikka tuommoinen. Niin, mutta kato, kun se tuli sieltä jo se toinen ylänurkka, ettei niin sille osu mitään. Niin. Ja sitten se, että tää oli mun mielestä
oli hauska tämä pysäytys, ääni, tai kun ne osuu. Mutta sitten kun tätä pelasi pidempään, niin se alkoi se vähän ärsyttämään. Tiedätkös mitä? Mä en pelaa tätä enempää. Ei pelatakaan. Siellä on mukavemmat pelit meitä odottamassa, juh, niin me pelataan niitä. Yes. Koivania. Mikäs on paanos? Tässä oli nämä oudot. 60 senttiä ihan hyvä jauhamispaanos. Heti lähti kunnon meininkin. Kato äskeisen pelin. Kato. Ei vain se antaa olettaa, että on kunnon meininkin. Ymmärtämättä antaa. Joo. Oi, kaksi. Me ei ole tässä koskaan päästy bonukseen. Ollaanhan. Ollaanko? Ollaan päästy. Se on videollakin minun mielestä. Se muuttuu semmoiseksi... No kaikki pelithän meillä on videolla. Auringonlaskuksi se maisema ja... Jotain siinä oli. Mä en muista enää, miten se bonus meni. Oliko tämä vasta ensimmäinen voitto? Toinen voitto. Oi, Nyt tulee mani. Sinne keskelle vaivat. Buhi, kuule, nyt tulee. Tämä oli back to back. Pääsimme siitä, mihin lähdettiin. 30 on taas saldo. Saisi tulla se papukaija tuohon keskelle. Tarkoitteko papukaijasta, että mikä peli tulee sitten tämän jälkeen? Niin. Jos mä pelaan tätä tuohon 20, sovitaanko niin? Joo. It's a plan. Kato, yes. Nyt johonkin hyvin ruutuihin ne. Jotain. Yllättävän vähän, joo. Nyt taas taas semmonen niinku koimania ennen vanhaan oli. Tässä on muutama pelikerta ollut semmonen vähän heikompi. Polta voi tossa sitä papukaijaa, mutta ei se tuu sieltä. Oi, kun olisi ollut 5x tossa. No. Se on saanut tätä laivaakin tuolla mukavasti. Ja kerran 5x sitten. Nyt ja hyvin. Siellä katot tuota kapteenia. Ei siihen Tulee. Tuli paremmin kuin äsken. No tuli. Kato nyt siellä on, viisi kapteenia. Yes. 60 sentin panoksella. Pitääkö nostaa panosta? Edelleen pelataan, me pelaan 20 tätä. 20? Mä ajattelin, että jos sä huomaa, että sä huomaa. Toki jos haluat päästä eroon kaikista rahoista. Mä nostan 90 sen. Mä pelaan. Muutama pyöräytys. Tää on vähän lämmin nyt. Onko se sitten enää lämmin? Niin, se on kyllä. Tää on nyt tosta No niin, tää on uhkapelaamista tämä. Nytten. Ai. Ei oo monta. Joo, mutta se ampuu sieltä vaide ja lisää se papukaija. Noin, hyvä just. Pullon pohja. Kiikarillaan, kaukoputkellaan. No niin. Vähän tuli jotain. Mä nyt muutaman pyöräytän vielä, kun tää näyttää olevan kivalla tuuvella. Ja kato. Vähän tää peli mahtaa uuta. En tiedä, mutta tää on kiva. Ja mä tykkään tästä. Ei sinne kapteenin päälle kaikki. Niin meni tietysti. Ei se tuolla auta. Se tulee 2x silloin, joo. Mitäs tuossa arkun kanssa tulee, mitä se tahtoo? En minä tiedä, onko se Wildi kanssa. No 10 tuli. Pidetään 50 rajana sitten vaihtuu peli.
Ja niin kuin tässä on se bonus. Olis nyt antanut sen bonuksen vielä. Ei! Imuvaihe alku. Ei! Ei, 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 ei. Timantia. Se on ollut vielä 2x2. Mä en tiedä. Nyt hiljeni tämä peli. Ei anna edes linjavoittoja. Ei. Joo, olisit nyt painanut yhden vielä sille. Minä painan tässä vielä 15 senttiä. Ihan varmaan nyt antaa. No anna, painan vielä toisen. Okei. Okay. Ehkä me mennään sitten siihen. Seuraavalle saarelle. Seuraavalle saarelle, joo. Tästä tuli niin paljon toiveita, että pelatkaa Aijaa. Tätä vielä. Siis ihan valtavasti toiveita. Niin kai me nyt sitten ehkä voidaan. Ehkä me voimme tähän ei nyt me sitten. Nyt tykätä tästä pelistä yhtään, mutta milläs teidän vuoksi. No se oli maks 60 sentillä. Kyllä mä taisin muutama eukalkin pistellä silloin. Ihan miten tykkäät. Pommia, pommia. Trommia, rommia. Mitähän se meinaa, kun nuo pesät on tossa? Ne tulee ne siihen tulee pesiin. Niihin. Ne jää siihen niinku. Oi. Oho. Ihan teidän vuoksenne kärsitään niin. Tämän pelin ääressä. Joo. Tämän kerran. Oi, kun nyt olisi ollut toi viireen tipu tuolla paremmin. Hou. Hei. Hou. Soltakaa, soltakaa. Nyt se ottaa ton tosta. Mutta ei se loppu siihen. Ei puhututa. Eikä mitään, vaan kun on paljon kaikkea. Moi moi. Joo, tästä oli se majava versio myös. Ja sä tykkäsit siitä enemmän? Mä tykkäsin siitä enemmän. Se oli jännempi seurata. Siinä tapahtui vähän enemmän. Ja siinä oli Violetin. Mut se oli tietyllä tapaa epäselvempi. Oli joo. Siinä mentiin sillä niin kuin syvemmälle ja syvemmälle ne majavat kaivoja. Ton ei kun myyrät. Myyrätkö ne oli? No en mä tiedä, mun mielestä ne oli majavia. Tai majavatkaan kaiva yhtään mitään. Tiedä. Mutta tota, joo, ton Violetin niin. Linnun sijaan siinä oli ei. Oranssi majava. Et on tää ehkä silleen selkeämpi, että noin bonukset on tommosia kultaisia, niin ne ei mene sitten sen keltaisen kanssa sekaisin, mutta siinä oli vähän erilainen pelimekaniikka, että tässä nää noin nuolet nostaa noita timanttien arvoja, mutta siinä niin kuin kaivauduttiin aina syvemmälle ja syvemmälle, ja siellä syvemmällä olevassa kentässä ne timantit oli niin kuin aina arvokkaampia. Ja sitten siinä oli jotenkin, että kun nämä oli niin kuin raivannut ne hahmot sen tien, niin sitten se toinen pääsi kulkemaan siitä niin kuin ohi. Mm. Tässä nämä niin kuin jumittaa saman tien. Joku keksinyt hienoa. Ei! Ai kato, jatkuu se vielä. Tästäkin oli joku kakkosversio olemassa tästä kato. Pelistä. Nyt ne vaihtaa kaikki paikkoja siellä. Oho. Nytten. Mene ihan väärin. Kato, ei jatkuu. Jatkuu, mutta ihan väärin paikkoihin. Sininen kun olisi mennyt tuonne alas. Se jatkuu. Se oli siinä. Oho. Ah.
Joo. Voi vitsi. Kato. Päästäisikö me bonukseen? Bonukseen voisi kyllä päästä. Kiitos. Nyt sinne tuli. Ja ei, ne on väärissä paikoissa. Ne on väärissä paikoissa. Ei. Sininen ja vihreä meni väärinpäin. Kutkuttavaa. Nyt me ollaan siinä 40. Joo, no kai me nyt. Jos me pelataan 30, niin sitten ei hävitty yhtään. Tai 35. Mutta ei myöskään voitettu mitään. Tämä on niin uhka vai mahdollisuus tämä peli. Niin. Moi, että. No nyt. Se oli siinä. 20 senttiä. Vain. Vähän saisi kyllä enemmän, mutta noin niitä halvimpia timantteja tuossa. Että taitaa olla tämmöisiä timantteja Temusta. Vai mikä se on? Mikä se kiinalainen kohta? Mitä? Toinen on 5 ja toinen on... Onko se Temu? Oh. No siis onhan niitä. Näitä. Se on jännä, niitä tulee ja menee. Menee tota noin niin. Jos mä etän menet vähän voito. Tää on vimppa. Kato, se oli vimppa. Aa, eli sä jätet nyt 5 euroa voitolle. Pelaa. Pelaako me täällä 40? No pelaa. Ihan vain, jos päästäis bonukseen. Mitäs vappu suunnitelmia? Joo, kommentoi. Oletko jo radalla vai lähdössä? No nyt jatkuu ainakin noin. Kato. Hassu. Hassu systeemi. Mä se kyllä tasaiseen tahtiin vie meiltä kaiken. Olisi pitänyt koimanien jälkeen lopettaa, katsos pelaamiset siihen. Maniaan olisi pitänyt lopettaa, kuule. Meillä oli 50 taskussa. No, noista saa nyt vähän enemmän. No. Noin, toi ottaa noin 10 näkset. Oi, kertaa 10. Noin, kiitos. Oi, ja se olisi toi arkku ollut melkein täynnä tuolla ylhäällä. Sitten 6 euroa. Noniin. Pommi tulee nyt ainakin. Se ei muuta. Nyt se sininen sinne oikeaan paikkaan. Voi itse. Kato. Kyllä nämä menee vielä tästä. Noin, noin. Toi vaihtaa. Vaihda ne punaiset, kiitos. Joo. Se ottaa ton. Mut ei auta. Ei auta. Tö. 36 senttiä. Kauheat ketjut ja noin vähän voittoa. Kenää voi nuohtaa toisin. Niinpä. Otaanko me nyt siihen 3-5? Saadaan ainakin se 5 euroa voittoa. Tää vaan sillä. Joo. Onko tämä viimeinen? Ei vielä. Ei vielä. Nyt on viimeinen. Nyt on viimeinen. Nyt joku kiva ketju tähän, kiitos. Ja ei mitään. Ei mitään. No, mutta mä laitan tähän taustalle tota ne bonukset siitä. Mikä pääkallosaarikko se oli vai mikä? Niin ei päästy siinä pelin aikana. Ei muuta kuin oikein mukavaa vappua sinulle. Juu.
munkkia ja Simoa. Pidä hauskaa ja tippa leipää. Ja älä tee mitään, mitä me ei tehtäisi. Niinpä. Ja joo, ei mitään, huomenissa arpaa taas sitten. Ja perjantaina normipelipäivä. Joo. Ei muuta kuin mukavat viikon jatkot. Yes. Moi moi. Riemukasta vappua. Moi moi.